Se maha siitä kupistuskin. Taas on syönyt vehnää, niin voi herra jumala mikä maha. En mä TikTokia auta mihinkään. Vaan nimenomaan sut. Mä tuun hakemaan sut. No ehkä en. Mä teen lämpöpenkin ensi kevättä varten valmiiksi. Saa piilotettua niitä risuja tänne kuoppaan. Mä en oo varma laitanko mä. Kai mä laitan nuo mullatkin. Siis ensinhan laitetaan nuo ruohopaakut ylös alasin siihen ja multa päälle. Mutta joo, keväällä laittaa sitten. Ei ku hitsi, missä vaiheessa se kompostikerros tuli? Ei ku ensin tuli risut. Sit tuli mahdollinen lanta, jos on lämpöpenkki. Mä tein jo yhden lämpöpenkin. Siellä kasvoi kesäkurpitsat oikein hyvin.
No, niitä ei tarvi enempää kyllä tulla. Mitä siitä tuli? Ei siinä itse asiassa ollut, kun 6 siementä oli siinä pussissa, minkä ostin kaupasta, siemenpussin. Ja näytti ensin, että 4 itää, 4 hyvää kasvia siellä tuli. 2 vähän myöhemmin heräs, mutta ne oli sitten, ne oli liian lähekkäin siinä penkissä, että ne 2 jää sinne alle. Ei niistä tullut mitään. Päivää, mikäs oli asia? Katto asioilla. Jaa. Miten teillä katto jaksella? No siinähän se on. Niin kuin näkyy. Pysynyt pään päällä ainakin. Joo. Joo. Onko tota... Oletteko milloin viimeksi tarkastelemassa? Yläpohjasta kattoa. Harva se päivä. Joo. Mä tein muuten liveä, että jos huutele kovempaa, niin kuuluu kaikille muille. Niin, se on livellä. Joo. En oo ajatellut kattoa nyt kyllä uusia lähiaikoina. Joo, ja mennään tuolla. Sillä mennään. Mä jätän tuohon mun yhteystiedot, niin jos se tota... Tulee jossain kohtaa mieleen, että ette kattoremontin tehdä. No mainosta nyt vielä mikä firmani. Kattokeskus. Kattokeskus. Haluatko mainostaa livessä? Joo. Onko siellä monta katsojaa? Ei kai siellä kovin monta on. Päivää. On siellä muutama. Näytän nyt kattokeskuksen logo. Joo, tämmönen firma. Kyllähän tota... Kattoremontteja voisi tehdä. Niin. Mutta olette tuolla pärjänneet. Se on hyvä. Joo. Joo. Se on tuota, jos siinäkö se pitää veden. Siinäkö sun mainostus nyt oli? Nyt kaikki soittaa urakalla sulle. Niin joo, vielä puhelinnumero. Niin, näytän vielä puhelinnumero. Ei, jos siellä on muualtakin päin Suomea, niin me tehdään kattoremontteja ympäri Suomea. Meillä on Tampereella ja niin. Turussa. Näin komea nuori mies tulee katsomaan niin kattoa. Mielellään, vielä tonne änkeen, tonne yläpohjaan. Niin just. Se ei vielä maksa mitään, mutta jos sulla oikeasti tulee se, että aiot remontin joskus tehdä katolle, niin lasketaan ainakin tarjous siitä. Jep. Tiedät ainakin mitä maksaa. Joo. Jos saat halvemmalla, niin voit sitten nauraa, että kuinka paljon säästit, mutta tota... Jees. No minäpä otan yhteyttä, jos... Tehdään näin. Mä siltä tuntuu. No niin, kiitos. Sä tarhatöiden. Joo. Moikka. Moi. Semmonen tapaus. Noin ne tulee vaan kysymättä. Minä en oikein tykkää tommosesta kaupustelusta. Kyllä minä katon teen sitten, kun siltä tuntuu. Josta. Kuoppa kaupustelijoille valmiiksi. Vähän turha matala, mutta... Puujuuria täällä on. Ei varmaan ollut salakuvausta, kun mä sanoin, että mulla on live käynnissä. Ja se halusi itsekin. Se ei voinut olla salakuvausta. Minun piha. Mä saan mun pihalla kuvata, mitä huvittaa. En tiedä, onko se näinkään.
Saanko omalla pihalla kuvata muita ihmisiä? No ainakin se antoi suostumuksensa. Eipä siinä sitten. Huh. Kävi mielessä, joo. Ei nyt ihan ainakaan livessä suoraan sitä tehdä, mutta jos kattomies katoaa, niin epäilys saattaa tietysti herätä. Tässä pitää ottaa nuo ruohot pois ja sit pikkusen multaa, koska multaa tarvitaan sit siihen päällimmäiseen kerrokseen. Mut joo, mites mä olin selittämässä, että ensin tulee oksat. Sitten taisi tulla lehtiä, heinää, jos on sellaista. Ja märkiä lehtiä itse asiassa. Ja sitten taisi tulla se lantakerros, jos on lantaa olemassa. Minä en laittanut, jo hyvin kasva kesäkurpitsat. Sitten tuli nuo ruohotuppaat ylös alasi. Sitten tuli kompostikerros. Ja viimeiseksi multakerros. Niin se meni. On täällä vaan yllättävän kuuma. Nyt mä kyllä vaihdan tähän paikkaan, mä äsken tuo valo. Minä en tykkää tuosta valosta, nyt kokeillaanpas tätä valoa. Mitä se näyttää? Mitäs työ siellä hommaatte oikein? Vähän aikaa kaivetaan kuoppaa. Sen verran kun jaksetaan. Hitaasti tämä homma etenee, kun ei selkää ottaa kylhäkistä. Laitetaan nyt vielä vähän tänne päin tätä. Mutta me ei varmaan levennetä. Ihan väärän suuntaan kameraa. En tiedä tuleeko. Tulee pikkuhiljaa. Eilen sain semmosen 1.5 × 1.5 metriä. On se jo vähän laajentunut. Mutta ensi kevääseen on kuule aikaa. Ei se mikään hengä. Joo, tän levyinen on varmaan se edellinenkin. Se on ihan hyvä leveys. Elikkä mitä se on? Vähän yli metriä ehkä. Näitä heiniä täytyy ottaa tässä vähän rajoittaa. Paitsi jos tulee kuuma kesä, niin
tiedä. Jos tulee kuuma kesä, niin tuota... Onko tää liian kuuma paikka? Kenties. Hei, tuolla olisi tommonen jutska. Mennäänpäs katsomaan tuolta. Täällä löytyy kaikkea jännää, kun tää on mun papa ja mummo entinen talo ja papallahan oli hirveä romuvarasto joskus. Tämä. Mikä tämä on? Rengas. Mutta mikä ihme rengas. Oho. Onko tää? Siis rengas on tämä. On. Onko nää ollu jotain kukka-astiota vai mitä ihme? Mitä ihme? Mitäs me tehdään näistä? Onko ideoita? En tiedä, mitä näistä voisi tehdä. Miten rengas voi olla tämän muotoinen? En mä ymmärrä. Kuka ymmärtää, miksi rengas on tämmönen? Vai onko se tehty? Tehty tämmöiseksi kukka-astiaksi. Voisi ihan laittaa kukkia, mutta ei ainakaan mitään syötävää. Nyt on 3 kappaa. Tuohon tulla kiinni. Tässä on vähän eri muotoinen. Tää on vähän tälleen klikki. Tää on vähän tämmönen hienomman muotoinen. Onko se tehnyt oikeesti vanteesta ja renkaasta tämmösen kukka-astian? Vai onko tää oikeesti joku vaan rengas? Mä alkoi jo kyllästyttää tuo kaivuhomma. Selkä tulee kipeäksi. Mutta vielä yksi tuota tommonen tosta reunasta. Tosta nyt pysyy sitten siinä. Laiskumadolle selkään lapiohommat. Tehdään tämä rivi ja ei muuta. Uhuh.
Olematon kuoppa. Pitää vielä saada ainakin no tonne päin vähän matkaa. Ei tietenkään liikaa, ettei tuo kaaju tuo turha kuivausteline. Tonne päin vähän matkaa. Siinä olikin nyt vähän no heinää voidaan vähän karsettusta. Missä onhan tonne vähän pitemmästi. Joka tapauksessa. Tämä on ihan turha. Tarkenee. Missä aurinko on? Taivaalla. Jätäkseni. Tai siis tuolla valovuosien päässä. Joku kysyy, missä aurinko on. Erikoinen kysymys. Ihan on viileätä tässä varjossa. Ciao bella, ciao. Come stai? Hei, mä opin italiaa. Miten menee? Come stai? Come stai? Välillä unohtaa, että siellä on katsojia. Ja että tämä menee YouTubeen. Ai niin. Pitääkö siihen olla lupais laittaa YouTubeenkin tämä? Ei, itsehän se tuli mun liveen. Se halusi itse. Jos sen nätisti pyytää, niin voidaan sen naaman kohdalle laittaa sitten joku tarra. Huhhuh, hiki tulee. Mulla on tämmönen ärsyttävä paita, mikä on olevinaan joku urheilupaita. Täällä on alla tämmönen hyvin hiostava. Tää on kyllä hikipaita oikeesti. Ei hengitä yhtä. Jäähytellään vähän ja sitten lähdetään katkomaan oksia. Missäs ne kaikki kaunistukset nyt lukee? Kaunista heti, välittömästi. Kato, ei tapahdu mitään. Mua ei onnistu enää kaunistamaankaan. No, ei se ole pääasia. Mä meinasin lukea teille eilen runon, kun mä lainasin 2 runokirjaa, mutta toinen oli Ovidius. Pränkki. Mikä se on? Toinen oli Ovidius ja se oli, siis se on aika vanha. Se on siis siellä oli vähän niin kuin näistä Kreikan tuota jumalista tai näistä. En tykännyt. Se on kirjoitettu samaan muotoon kuin vähän niin kuin Raamattu tai Kalevala. Eli aika semmoista ärsyttävää pötköä. Runot pitää olla
siinä pitää olla tilaa ja ilmaa. Ei monta sanaa sivullansa. Omenoita pitäisi kerätä, mutta kun ei ole astioita. Tossa on mun astiat. Minä vähän suojaan niitä sateelta ja välillä niitä pitää saada sitten vähän ilmaa, ettei ne hermostu. Onneksi tuulen, niin ei lähde lentoon nämä kaikki kannet. Yhdessä on eteisen matton päälle. Ton verran. Siinä on mun astiat. Pitää tehdä mehua, että voidaan kerätä lisää omenoita. Mutta kun nyt ensin ollaan ulkohommissa, sitten vasta mennään sisälle, ettei mene vaan ohi tämä aurinko ja saa vähän ensin vähän liikuntaa, niin sitten jaksaa olla sisällä. Tehdä omppumehua ja sinne meni kattoon. Olisi pitänyt vakoilla, meneekö se. Se oli jo marssimassa sisälle. Olisiko se mennyt sisälle, jos ei olisi kukaan mennyt avaamaan? Ovikellokin toimii. Olisiko tuo mennyt sisälle? En tajunnut kokeilla. Mutta mennäänpäs nyt katkomaan vähän oksia, kun et sä muuta kakkeksi. No se on jäänyt tuohon. Ai niin, ja tämäkin piti. On tämmönen yksi suunnitelma. Oho, nyt te ootte ihan miten sattuu. No, näkökulman vaihdos on joskus paikalla. Tuolla on hieno risuaitaus. On toiminut ainakin vielä. No, kyllähän ne on suunnilleen yhdessä paikassa. Siis mullahan on risukasoja ympäri tätä pihaa, mutta kattokaa miten kävi kesäkurpitsoille. Ne paleltu. En tiedä meneekö nää pilalle kun kattiin. Mure jääs. Niin, tuo voisi kerätä siitä vielä lehti. Ruohosipuli on tuolla. Sekin on vielä melkeinpä syötävää. Niin. Voi tämmönen suunnitelma. Katsos. Tuolla on mulla on näitä renkaita. Okei, mä ajattelin, että tässä on mun hyppyrenkaat. Mutta ne on vähän, niissä ei ole vanteita. Niin Katsotaan, pääsenkö mä taas. Kyllä mä tuohon kolmeen pääsen, mutta neljää en uskata. Onko mä vähän vetkuut? Siis se pitää osua just tähän näin jalat, että koska nää on tämmöset. Tähän mä en uskaltanut edes kokeilla. Mä oon liian vetkulla. Niin mä mietin, että joo, ottaisiko se, mitä mä äsken löysin nuo ihme, mitä ne nyt olikaan sitten. Mut vanne siinä oli kuitenkin kiinni, niin tukevoittaisiko se tuota jotenkin. Mutta mulla oli kyllä toinen suunnitelma. Mulla on komposti täynnä. Mä en oo tehnyt vielä siitä roskiksesta sitä kompostia. Ja mä ajattelin, että eikö semmoisen yhdenlaisen kompostin voisi tehdä tonne
renkaitten sisälle. Mä leikkasin kanaverkkoa, laitoin kaksinkerroin. Jos mä laitan sen sinne pohjalle, renkaat päälle, sinne sitten multa ja omenoita vuorotellen. Niin, sinne ratkeaa monta ongelmaa. Se, että mihin mä saan noita huonoja omenoita. Ja se, että mun hyppytelin tukevoituu. Ja niin, monta kärpästä yhdellä iskulla. Mitäs siihen sanotte? Joo, en aio sitä kompostia sitten käyttää tuonne mihinkään syötäviin kasveihin, koska noista renkaista voi irrota jotain ei-toivottavia aineita. Mau! Mau! Tule, tule! Tule, tule tänne! Niin. Kur. Ai sä menit sinne testaamaan. Joo. Että laitetaanpas nyt tuo verkko ainakin sinne alle ja mietitään. Kanaverkko kaksinkerroin. Riittääkö se jyrsijöille? Mä laitan siis pohjalle. Eikä ne tuonne kovin äkkiä luulis menevän. Siis se verkko varmaan saisi tulla vähän tänne ylemmäksi. Tää on ehkä nyt liian kapea siihen tarkoitukseen. Katsotaan, sanoi tohtori. Tässä on hyvä järjestys tässä isolla alla. Ja mutta ne saa olla vierekkäin, niin voi tuosta leikata nurtsia sitten ympäriltä. Ei me siihen mitään väliä jätetä. Oikeastaan vähän tänne. Omenapuuoksat tulee aika pitkälle. Onko se tasainen kohta, niin se haittaa, jos siihen tulee paino sitten aika paljon. Joo, just tässä on se hyvä. Täytyy laittaa lisää tuota. En minä tiedä. Niinhän ne sanoo, että verkkoa pitää olla siellä alla, mutta tämä saa siihen multaa alimmaiseksi, niin silloin ei jyrsijöitä paljon kiinnosta. Paitsi kyllähän ne tekee niitä hitsin tunneleita. Myyriä täällä on jo paljon. Joo, eikä tuo ole hyvä. Se on just hyvä. Mulla olisi vaahteran lehtiä, vaikka kuinka paljon, laittaako niitä alimmaiseksi. Vaahteran lehtiä vai multaa? I'm making a compost.
from these tires. And it's also my jumping place. But I'm wondering if I'm going to put some dirt or leaves here. Kyllä musta tuntuu, että multaa pitäisi laittaa ensin. Miksi? En tiedä. Että se menee tarpeeksi tiiviisti tuota maata myöten. Ehkä siksi. Tuolla olisi vaahteran lehtiä. Mulla ei ole nyt multaa tässä tarjolla oikein. Joo. En tiedä. Jätetään mietintää. Kato, kyllä ne yrittää vielä kovasti. Pitäisikö meidän kerätä nyt nää kurpitsat? Ihan kun tää olisi ollut jo jäässä. Vai miksi on näin kova? Siinä on pikkupötkylöitä. Ja pari isompaa. Tuossa oli oregano. Se ei paljon kasvanut. No varmaan vähän huono kohta tommonen. Oli mulla täällä muutakin. Siellä oli paprikaa, eiku chiliä, mitä en oli. Sieniä täällä on siinä oleva. Miks täällä on mitään? Mikäs täällä? Onko täällä hemmetin minttu, kun se tunkee joka paikkaan. Ei me sitä hyväksytä. Sillä mä yritän vähän rajoittaa tota. Tuo minttu leviäis kyllä joka paikkaan. Hyvää mausta ja hyvää teetä saa kyllä, mutta ei se nyt tarvi joka paikkaa vallottaa. On täällä yksi tämmönen pikkuruinen vaalea pötkylä. Joo. Ja nokkosia voisi kerätä. Mutta mä haluan nyt saada mun hyppypaikan kuntoon. Siis onhan mulla tuollakin hyppypaikka. Mut siinä voisi olla. Tossa on 2 rengasta ja 3 rengasta. Ja tähän mä haluan ainakin yhden, missä on 4. Ettei niitä tarvi aina siirrellä. Joo. Älyttömän hyvä suunnitelma. Ette olisi itse keksinyt muista. Omenoita. On taas pudonnut muutama ja tossa on noita. Mä jätin tohon muutama, kun nää, ettei ne harakat menis heti noihin uusimpiin pudokkaisiin. Nämä pitäis viiä tonne ja tosta ottaa lisää ja kyllä täällä vaan puskahommia riittää. Mahdottomasti. Ei jos kyllä uskonut tulee näin kuuma. Mitäs siellä tapahtuu oikein? Onko kaikki ulkomaan ihmisiä? Hyvä on, viien tosta nuo huonot omenat nyt edes pois.
enää edes hirveen huonoja ole, mutta semi-huonoja. Muuten hyvää, mutta kun siitä on järsitty, niin se ei kyllä oikein kiinnostaisi. Mutta olen näitäkin käyttänyt, kun ottaa vaan puolet pois. Niin. Mutta ylitarjontaahan näistä nyt kyllä on kovasti. Täälläkin siis joo, osa noista puissa olevistakin on saattanut jo, saattaa olla syötyjä. Tämäkin on syöty ehkä jo puussa. Se on mahdollista. Liian kuuma. Pitää jäähtyä ensin vähän. Hitsi, kun tuossa on niitä nokkosia tuossa risukasassa. Mut siellä ei oo puhehalusia ihmisiä näköjään. Kattokaa, eikö ihanat värit. Kyllä tuossa vaahteroissa on aina hienoimmat värit. Paitsi tuo taitaa olla. Onkas tuo? Se taitaa olla ehkäpä. Eikö on se vaahtero. Tuo parhaimman värinen. Tuolla on ihan vihreä vielä melkein. Mutta nyt mä tajan lopettaa, kun ei siellä ole edes ketään, joka haluaa puhua mitään. Vai laitetaanko teidät johonkin? Mä nyt aion tuossa vaan kantaa näitä risuja lähinnä. Risuhommia. Mä tarvitsisin kyllä sahaankin, koska mulla on käytössä tämmöset välineet. Voimasakset, mitkä nuo nuilla. Sen takia mulla on noissa puissa tommosia töröjä, kun tota omenapuistakin leikannut oksia, mutta liian paksuja ei pysty. Niin. Siellä on vähän vaarallisia töröjä sitten siellä, että niin. Huhhuh. Nyt ollaan jäähytty jo aika lailla. On muuten aika jäätävä, siis tommonen jäätävän tuntusta täällä varjossa ja auringossa sitten tulee kuuma. Täytyy katsoa, jos illalla vielä jaksaisi vähän kaivaa, mutta mä en uskalla edes. Mulla on joskus tullut selkä niin pirun kipeäksi, että eikä sillä ole mitään kiirettä, koska se pitää olla valmis ensi keväänä. Ensi keväänäkin voi jatkaa sitä. Mutta mä vaan ajattelin, että nyt olisi. Siinä on hyvä piilottaa noita risuja, koska mulla on tämmösiä risukasoja vähän ympäri tonttia. Koska mä oon katkonut risuja, mutta ne on jäänyt aina suunnilleen siihen. Että tämä nyt oli saavutus sinänsä, että mä saan tähän nyt jotakin edes. Vähän sen noita oksia, ei tuohonkaan hirveitä nyt mahu kyllä. Sinne kuoppaa on hyvä piilottaa. Ei, kun just riisuin, kun tuli kuuma. Tässä varten tämä meni näin pimeäksi. 61% on virtaa.
Joo, kyllä me nyt 10 ihmistä kahtoo ja kukaan ei sano oikein mitään, paitsi sinä Joonas. Jos sinä sitten olet Joonas. Tämmönen suunnitelma. Mä teen tämmösen yhdenlaisen kompostin, koska mun oikea komposti on jo täynnä. Ja vielä en ole saanut sitä roskiksesta tehtyä sitä kompostia. Siinä olisi sitten seuraava projekti, mutta kun tää on tämmönen vähän täällä on useampi käyttötarkoitus tällä mun, siis toiseen mä laitan 3 rengasta ja toiseen 4. Siitä tulee mun hyppypaikka. Mutta koska ne on vähän huterat, niin mä ajattelin, että siellä on kanaverkkoa alla ja sitten mä laitan siihen. Laitanko mä siihen nyt multaa vai lehtiä vai mitä mä laitan? Kyllä me multa. Multa, joo. Hyvä on. Meidän Lapi on täällä toisessa päässä. Lisää lapiohommia. Joo. Mä otan hitsin vaahterata, ei kyllä oikeesti tarvitse olla. Onhan se hienon näköinen. On kaikista hienoimman pärini. Mutta vähän liikaa lehtiä tulee. Mutta siitä saisi keväällä kyllä sitä mahlaa. Jota tarvitaan ilmeisesti aika paljon, että siitä saadaan sitten, keitetäänkö se kokoon. Ei ole snappiä. Asun kotona. Keski-Suomessa. Mistä me otetaan nyt multaa tonne pääse? Tässä on kyllä vähän joutavaa. Mä laitan tähän joskus muovi, että tähän mun yrttipeltoon. No, pysytään nyt joskin. Niin, mä laitoin joskus muovin tähän, että se vähän estäis niinku rikkaruokia katsomasta, mutta oikeastaan se on jo turha. Täältähän me saadaan varmaan aika hyvin löytää. Eikä siihen paljon tarvi. On muuta hyvää muutaa. Kahtokaa nyt miten hyvää muutaa. Mutta ei me tarvista kuin pääsee.
Ei tykkää. No nyt siinä on vähän multaa. Sitten me rakennetaan tämän kakku. Kompostikakku. Ei se tietysti hirveän tukemaksi vielä muutu, mutta kertaheitolla. Mutta nyt heitetään nuo omenat tonne. Sitten me voidaan heittää sinne lehtiä ja Ei kun tästä tulee tämmönen upea komposti, mitä ei ole kukaan ennen keksinyt, miksei omituista. Mistä ne hiiret ja myyrit pääsis tonne? Ei mistään. Ja me heitetään sinne kaikkeen Ainin kanneen. Se tietenkin tarttees. No mä heen kanneksen semmosen. En tiedä. Täytyy miettiä. Tuolla olisi kyllä tuo pata, mikä on vähän turha. Se oli mulla tarkoitus tuopattaa, että mä poltan jotain siinä, mutta se on vähän turhan. En oo usko, että oon mä siinä kerran jotakin polttanut. Mutta vaatii todella tuulettoman paikan. Tässä on hyvä kansi. Itse asiassa kaveri teki tällaisen minulle. Eikö se sovi nyt hyvin tuohon kompostin kanneksi? Laitetaan ainakin väliaksesti. Kahtokaa nyt miten tyylikäs herran jestas. Tätä kompostia en aio käyttää sitten ruoka syötäviin kasveihin, mutta kai tota voi niinku, en mä kyllä hirveesti kukkiakaan ole laittanut. Mutta se menee sitten jonnekin, vaikka noille pionille tuossa. Joo, tähän pitäisi tehdä vielä verkko. Ja toisaalta ei se vielä tarvi, mutta millä mä nyt tukevoitan sen? Uskallanko mä hypätä siihen? Se on vähän lörppä. Mulla voi käydä köpelösti. Koittakaaks nyt pysyä siinä. No ei sitten niin. Tässä on parempi kolmijalka. Tämä on aika säälittävä joskus. Pysy siinä. Mä äsken pääsin tuohon tähänkin, pitäisi päästä. Tää on vaan vähän tämmönen lörppänä, että sillä mä ajattelin sitä kompostihommaa, niin se tukevoitus. Tähän pitäisi päästä just näin ja yhtä aikaa. Muuten käy huonosti. Mä en taida olla edes ihan suora. Kokeillaan, kerranhan se kirpasee. Ei vitsi, mä en taas uskoa.
Joo. Sepä se. Huhhuh. Joo. Tukevammaksi pitäisi saada sitä. Ai, nyt sattui mun jalkaa. Mitähän siellä tapahtui? Ei sattunut polveen, mutta vähän tuohon. No, kyllä se siitä paranee. Joo, ois pitänyt uskoa, kun ei uskaltanut hypätä. Että ei siihen ois kannattanut luottaa. Ai, siellä taisi joku nuljahtaa vaan joku semmonen, mikä se on se kova kalvo. Kova kalvo tossa säären ulkosivulla. Joo, siinä oli teille hauska jutska. Mutta joo. Ai ai, kyllähän tuo on vähän sattu, mutta ei se näköjään kävelyä estä. Eikä haittaa. Ootapas, mihinkäs se. Joo. Se nuljahti tästä jostakin. Tästä näin. Tähän sillä tapahtui oikein. Polveen ei sattunut ollenkaan. Se oli vaan tästä kohdasta. Kävellään vähän, jos se siitä asettuu. Pitääkin ruveta pelleilemään. Mä tiesin, että se oli huono idea. Se oli semmonen lerppu. Eli jalat ei mennyt tasaan yhtä aikaa. Taisi mennä, joo, ja se johtui ehkä siitä, että se ei ollut täysin suora. Silloin oikea jalka meni. Se oli oikealle päin vähän vino, niin se oikea jalka meni siihen aikaisemmin ja siinähän se sitten olikin. Oi. Joku siellä vähän venähti varmaan. Ei kai sen kummempaa. Okei, mutta en yritä enää tommosiin lerppuihin hypätä. Tukevaan pelkästään. Sillä se pitääkin saada tukevaksi, että... Vai? On siellä semmonenkin vaihtoehto, että mä siirrän nuo lerppurenkaat tonne penki alle ja ne missä on... vielä vanteet paikallaan, niin... Mut se taas ei auta tuota mun kompostiasiaa. Olisi siinä päällimmäinen. Auttaisiko se, jos päällimmäinen on? Ei. Ei se auta. Tässä keräsin noita omenoita tossa. Tossa. Eilenkö se oli vai toissapäivänä? Niin mulla oli kroksit jalassa ja meni semmonen tommonen orapihlajan piikki keskelle jalkapohjaa. Ei se mennyt onneksi syvälle. En tiedä, puolet ehkä. Mut kyllä se on jännä jomotus sulle siitä. Niinku tämäkin nyt vähän
Tuntee, että vähän jumottaa, mutta ois voinut käydä huonommankin. Polvi mennä paikassa joltaan tai jotain muuta vastaavaa. Näin sitä käy, kun pelleilee. Että jos kokeilette tommosia hyppelyitä, niin pitääkää huoli, että on semmonen, että se on oikeesti vaakatasossa. Tai sitten pitää ottaa huomioon se, että toinen puoli on, mutta se on jo vähän ehkä vaikeampaa. Ja että se on tukeva. Ei tommonen lerppu. Kattokaa miten ihanasti tulee valoa tohon angervapuskaan. Mitä? Sit on melkein kaikki lehdet lähtenyt jo irti. Oi. Ai ai. Joo. Perskutti viekö. Tästä olisi tullut niin hienon punainen. Nyt ne on kaikki lehdet lähtenyt. Eihän tämä nyt oo hyvä. Tuo oli ihana väripilkku aina syksyllä. Kattokaa, leikkasin ruohoa. Joo, täällä olisi omenoita kerättävänä. Huonoja. Ai, ja myös hyviä. Yksi oksa tuli alas. Se oli liian painava. Ai, samperi. Ja tuo vähän on kipeä. No. Venähys se vaan oli. Ai niin, siihen pitäisi ehkä laittaa silloin kylmää. Urheilijoilla aina jotakin vammoja. Ei sille voi mitään. Mutta kylmää siihen olisi ollut laittaa, mutta pitääkö mun hakea jotain kylmää siihen. Mutta nyt me lopetetaan. Tästä tulee hillittömän pitkä. Että heipä hei!